Tervetuloa tänne mun verstaalle. Tänään katsotaan, miten tästä tulee tällainen. Aloitetaan tästä rungosta. Tämä runkomateriaali on vaahdotettu ABS-muovia. Mä oon oikeastaan hylännyt puun runkomateriaalina jo kauan aikaa sitten, koska puu on epätasalaatusta, siinä on painoeroja ja sitten se vettyy. Ennemmin tai myöhemmin se hauki puree siihen reijän. Tämä ABS-muovi on hyvä runkomateriaali. Tämä on kokonaan umpinainen tämä runko. Tähän mä poraan painot, silmukkaruuvit ja niin edespäin. Ja tämä runko muuten valmistetaan Suomessa ja tämä on kierrätetty ABS-muovia. Aloitetaan siitä, että merkataan painojen paikat, esireijät, vähän isompaa terää. Tälleen ammattimaisesti vaan uistin kädessä. Ei porata liian pitkälle, niin ei tule kämmeneen reikää. Sitten laitetaan paino. Kirjasin metallia. Tuohon tolleen ensin vähän hollille noin. Nyt laitetaan se tonne pohjaan asti, niin siihen me käytetään erikoistyökalua. Tuohon ruuviin vasten ja noin. Se on siellä ja ei muuten tuu pois. Seuraavaksi täytetään toi painon paikka tämmöisellä epoksikitillä, mikä muovautuu tuohon aika kivasti. Painellaan se kunnolla tonne. Ja laitetaan noin tommoset työstöruuvit, nää on käytettyjä. Mä vaihan ne sit uusiin sitten, kun uistin on valmis. Koska näihin tulee kuitenkin pihdinjälkiä ja kaikkea. Näin. Sitten vaan odotellaan, että epoksi kuivuu, niin päästään hiomaan ja pohjamaalaamaan sen. Uistimen valmistus on tietysti enimmäkseen hiomista. Eli nyt aletaan vähän hiomaan tosta. Otetaan koneella ensin suurimmat. Hiomapaperilla loput. Ensin vähän karkeammalla ja sitten vähän hienommalla. Sitten päästään pohjamaalaukseen. Sitten vähän imua päälle ja sekoitellaan maalit kunnolla. Täytyy olla tarkkana, ettei roisku housuille, menee pilalle muuten. Ruiskui mulla on tossa 6 kappaletta käytössä, niin ei tarvi vaihtaa väriä niin usein. Siitä ensimmäinen kerros epoksia, siihen laitetaan sitten vähän kidettä ja tuohon ei vatsaan ei nyt laitettu epoksia ollenkaan, koska siihen ei tule kiteitä, niin se jätettiin nyt vapaaksi. Eli sitten vaan laitetaan tuohon vähän kidettä päälle tasaisesti joka paikkaan. Ylimääräiset siitä pois, niin lähdetään tosta helmiäisvihreällä. Se ei tässä paljon näy, mutta se tuo syvyyttä tuohon tosi kivasti. Sitten lähdetään sävyttää vähän kylkiä. Tulee hennosti. Lähdetään maalaamaan oliivia tuohon. Vähän silmä ympäriltä, niin saadaan kontrastia siihen, kun laitetaan silmä paikalle. Sitten vaan seuraavaksi epoksia taas lisää pintaa. Epoksikerroksiahan tähän tulee kaiken kaikkiaan 8 kappaletta, vähän eri vaiheissa.
Joo, eli sitten päästään tähän viimeiseen maalausvaiheeseen. Eli maalaillaan pensselillä tänne vähän raitoja ja kuviota. Ja tää on oikeastaan se työläin osuus tässä koko hommassa ja hitain. Nyt kun tuossa on epoksia alla jo useampi kerros, niin tähän tulee aika paljon kolmiulotteisuutta. Eli nuo raidat on niin jonkun verran irti tuolta pohjasta. Ja sen takia mä tykkään tehdä tämän eri kerroksissa. Niin periaatteessa tämän kaiken pystyisi maalaamaan oikeastaan ihan sinne alimmaiseksi, mutta tälleen tähän saa vähän enemmän drivea. Siinä on nyt vedetty epoksikerros ja silmät ja nyt tehdään tonne vähän pisteitä, niin saadaan väriä tuohon otsaan vähän eri tavalla. Sitten siihen enää olisi niinku signeerausta vaille valmis ja vähän epoksia päälle. Niin mä käytän tässä tällaista Wolf Creekin C&V-epoksia. Ja tää epoksihan nyt eroaa normaalista kastolakasta sillä, että ensinnäkin tää levitetään pensselillä. Ja sitä varten tuossa on tuo pyöritin, että tää on aika hidas kuivumaan. Eli tässä menee yli 12 tuntia, että tää kuivuu. Tuo pyöritin niin tasoittaa sen epoksin tuohon joka puolelle. Tuon epoksin etuhan on se, että se tekee tommosen lasimaisen ja paksun pinnan tuohon noin, joka sitten taas kestää kulutustakin aika hyvin. Vähän hidas tehdä, mutta vaivan arvoinen. Ehdottomasti. Uistinhan ei ole valmis ennen kuin se on koeuitettu. Ja mä koeuitan kaikki uistimet koukkujen kanssa ja sit mä käytän peruketta. Sen lisäksi mä uitan ne kelalla ja vavalla, jotta sitä pystyy käyttämään samalla lailla kuin sitä käyttäisi kalastettaessakin. Koeuittoallashan tässä hommassa saa olla aika iso, että tässäkin kuitenkin on kohtalaisen iso liike, niin näinkin iso allas käy aika pieneksi nopeasti. Hyvinhän se ui. Eiköhän tällä kalan tai pari saa. Se olisi valmis. Ei muuta kuin vesille.